Päivää. Tästä alkaa videot nimeltä Autolinjat Oyn kottikärrit, jossa on omenoita, raakoja, sellaisia. Nyt heitämme omenan lattialle. Kävikö sille mitään? Ei käynyt. Ja se on paska omena. Tämä on toinen osa videosta. Kohta näette Autolinjat Oyn pakasian numero 229 tai 000 Autolinjat Oyn harjat, joka ei ole ikinä numero 333 tai 334, vaan 996. Tämä voi olla myös numero 779 tai 211, joka syttyi palamaan.